Moikka YouTube! Tänään mä näytän miten ladata Optifine HD 1.6.2. Niin aloitetaan. Eka juttu meet tänne, mikä vittu onkaan, tänne aloituspaikkaan. Sitten siirryt tähän ohjelmista. Prosentti up, data, prosentti. Painat enteri tai tuot roamingiin. Sitten Minecraft. Sitten versions. Ootama pois. Kyllä. Noin. Sitten sulla on tää folder, täällä on nää. Tää on oikeesti jar-file nyt, mut mä laitoin tän notepadiksi vahingossa. Niin, oikeesti se on teillä jar-file. Niin, aluksi teet kopioi, sitten siitä tulee kopio. Liität sen, aukaset. Täällä pitäisi teillä olla nää kummatkin jar-fileja. Sitten aluksi laitat nimeä uudelleen. MODS. Tai Optifine, ihan minkä sä haluat. Mut laita ne yhteen tolle. Sitten aukaset tän. Sitten kirjoitat saman. Tai nimet nää uudelleen. Samalla nimellä kun sä teet ton folderinkin. Mitä helvettiä. Näin. Nimeä uudelleen MODS. Sitten kun sulla on toi jar-file tää, meet avaa sovelluksessa. Sun pitää olla WinRAR ja Notepad tähän. Avaa sovelluksessa Notepad. Noin. Tuolla täällä on tää. Täällä on jotain paskatekstiä tälleen näin. Noin. No niin, tohon. Tässä on nää kaksoispilkku tossa. Pistät kakkosen ja sen väliin. Mods, niin kun sä kirjoitit se näitten ja se folderin nimenkin. Ja nyt tiedosto tallenna. Poistu ja sitten noin. Sulla on noin tossa. Sitten sen jälkeen menet tähän. Avaa sovelluksessa WinRAR Archiver. Noin. Noin. Ja pistää sitten tämän Optifine linkin HD siis. Fine. Tässä. Tohon. Noniin. Tässä se on. Sitten avaat senkin. Avaa sovelluksessa WinRAR Archiver. Noin. Sitten pistät tohon. Painat tuon sellainen. Pistä Ctrl-C. Ei vaan Ctrl-A aluksi. Ctrl-C. Sitten painat täältä Ctrl-V. Sitten ne laittaa ne tiedostot. Ne OK. Noin. Nyt se on niitä. Noin. Nyt se on nämä. Sitten aukaset sun Minecraftin. Ootas kun mä aukasen nyt Frapsia, et kun täällä Cam Studiolla ei pystynyt tätä kuvan Minecraftiin. Nyt aukaset Minecraftin näin suorita. Joo, anteeksi kun mä sepasin tossa, ettei pysty mukaan aukaset Minecraftiin, siis kuvaan, mut aluksi kun näet tossa videossa, niin menet siihen, kun tuolla laitan ton. Sitten menet, no niin, sitten menet tohon Edit Profileen. Sitten tuolla use versions, relea se tai no ihme versio nyt. Sitten sen jälkeen valitset niistä sen sun folderin, mikä sun folderin nimi on. Valitset sen ja sitten pistät, tai no aluksi ja sitten save profile ja sitten meet pelaamaan. Niin, ja anteeksi mun nyt logataan Minecraft, niin mä kuvaan Frapsilla se, tai no mä kuvaan uusiksi se Frapsilla se Minecraftin, niin näette. Moi. Niin siis joo, mä laitan tän videon nimeksi How to
tai miten ladata Optifine tai Wordin. Oho, nää on ihan pielessä taas. Video settings, tiny, fast, odottakaas. Mä pistän minille tän tälle. Anteeksi tää lagi, niin kun mä tein tossa Optifineissa yhden asetuksen. Ei mitäs. Tavallisesti mä pidän foviin täyden, mutta mä testaan nyt satasella. Joo, tälleen sä voit katsoa, onko sulla Optifine. Pistät kontrollin pohja ja sit sulle tulee tänne näin quality-hommoja tällä. Joo, moikka YouTube.